Noni, morjesta vaan taas. Tässä ollaan tällä hetkellä tämmösen Mönkijäreitin risteyksessä. On tämmönen kulmaus tässä, näin tuolla näkyy, tuolla menee tommonen Mönkijäreitti. Ja tää on meidän varastopaikka, tää on niinku tienvarsi. Tämmönen metsätie. Ja tällä nyt ei oo väliä, vaikka tässä vähän ajaa. Mä ajattelin, jos tän kulmaan sais karttua silleen, ettei tonne Mönkijäreitin päälle yhtään puita. Tässä niin ja sinne on muutamat havut mennytkin jo tohon. No, mitä pienestä. Jos ne olisi Mönkijäreitin päällä, niin sitten pitäisi käydä siivoamassa, mutta tää on vähän jännä. Mitenköhän tän nyt tästä oikein sitten tekisi? Tän tästä noin GPS päällä, niin joo. Jää jäljet, missä ollaan ajeltu. Tässä on tosiaan joo. Tää on tämmönen Mönkijäreitti, että tässä on kunnossapito ja kaikki, että tätä pidetään aika hyvässä kunnossa. Niin ei viittisi tehdä yhtään jälkeä siihen. Tuolta paistaa aurinkokin tällä hetkellä tuolta takaa sen verran kirkkaasti, että katsotaan miten näkyy. Hemmetti, se paistaa muuten ihan suoraan päin, koska mä joudun kääntämään tässä ympäri. Ja meikäläinen on ollut vähän kipeänä tässä näin. Mulla oli eilen tarkoitus tehdä video, mutta sen verran oli kipeä, ettei toi ääni meinannut oikein lähteä. Ja oli muutenkin vähän semmonen heikko fiilis, että ei oikein ollut motivaatiota millekään. Mut tänään on vähän parempi. 9 tunnin yöunien jälkeen, niin nyt on ihan jees. Perjantai tosiaan ja tän vuoron jälkeen pääseekin sitten viikonlopun viettoon. No niin, olisiko siinä sitten? Tuolla näkyy kaukana on meillä, en tiedä kuinka kaukana se on, yli puoli kilometriä kuitenkin, niin siellä on traileri ja kaikki siellä. Tää tien toinenkin puoli hakataan. Aika karun näköistä vitelikkoa toi. Joo. Tää nyt ei onneksi ole ihan hirveän pahan näköistä. Katsotaan miten me saatais tästä tällä järkevästi. Kato, pieni. Ehkä me otetaan tuolta noita kuusia pois ensin. Allaho. Joo, toi ääni vähän parempi tänään, vaikka lima on ruvennut vähän irtoamaan. Sori jos mä nyt köhin tässä kauheasti, mutta tän parempaa en pysty tekemään tällä viikolla. Joo. Uusia laippoakin meillä nyt. Uutta GP-laippaa kun löin tohon alle, niin alkaa pikkusen paremmin. Kyllä se vaan on, toi käytetty laippa on käytetty laippa ja uusi laippa on aina uusi. Siitä pikku lumppi pois, niin saadaan pikkutukkia tehtyä. Tosiaan menee kuin vettä vaan tällä uudella laipalla. Mukava tehdä. No. Ja no oli noin Orbitti-ketjut, mistä mä oon nyt viime videolla puhunut, niin ne on jotenkin semmoista niinku hepposempaa materiaalia, mistä ne sen tekee. Ilman se on halvempaa tavaraa. Ei se näillä uusilla laipoilla ole paha, mutta sit kun on vähän käytetympi laippa, niin se jotenkin siinä on semmoista sivuttaisheittoa niin paljon enempi, että se ei ole käytetymmillä laipoilla oikein oo hyvä. Vähän oli kuiva sen oloinen, mutta se nyt on niin justiinsa. Tuolla oli sopivasti tommonen yksi vaahtera näköjään jätin pystyyn, niin on meidän varjopuuna, niin ei tuo aurinko aivan täysillä paista silmää. No.
Siellä on joku. Tuli sit pikkutukki näköjään. Hyvä. Eilen, vaikka kipeä olinkin, niin silti päätin töihin tulla ja näin. Ei tää nyt mikään kovin paha tämmönen flunssa, ehkä vähän kuumettakin oli siinä, mutta ei nyt mikään aivan älyttömän paha. Niin tossa Cobrassa vuoti tuo ketjun kiristin sen verran kovin, että otettiin se irti ja hemmetti kun rupee selittämään jotain ja sitten ei onnistu tää homma ollenkaan. Ei varmaan oo ketju tylsä, en varmasti sahannut maahan. Siitä on ihan varma. Otetaanpa uudelleen. Miksi se nyt ei mennyt? Oliko siellä joku risu välissä vai mikä ihme? Joku... Eikä oo, kun siellä on piikkilankaa. Mitä ihmettä? Ei voi olla totta. Sahasinko suoraan siihen? No sahasin tietenkin. Hemmetti. No voi hitto. Aha, nyt rupes poppikin soimaan. Pistää se vähän pienemmällä. Niin Joo. No vaikka se on vähän tylsä terä, niin saadaanko me sillä tehtyä tästä kuitenkin. Ei tarvitsisi mennä vaihtamaan heti. Mä meinaan just laitoon terävän terän siihen. Eihän mä osannut olettaa, että täällä on jotain piikkilankaa, rautalankaa, mitä onkaan. Ja miksi tämmöisessä kohdassa. Kyllä se vielä ainakin näyttää sahaavaa ihan nätisti. Joo, niin tosiaan olin selittämässä sitä, kun ketjun kiristintä, niin Cobrassa, kun se vuoti öljyä niin paljon, niin uudet tiivisteet laitettiin sinne. Ja siellähän oli pikkilankaa enempikin. Mitä ihmettä? No voi hemmetti. Ei voi olla todellista. No. Joo, saadaan näitä pienempiä vielä tällä ketjulla, jos sieltä tulee vähän lisää pikkilankaa ja sit vaihdetaan ketju. Kun kaadetaan noita isompia. Niin ketjun kiristin Cobrassa, niin se otettiin irti ja laitettiin uudet tiivisteet sinne. Se oli meikäläiselle ensimmäinen kerta, kun mä laitan tiivisteet ketjun kiristimeen. Niin meni siinä se vähän reilu pari tuntia siitä, kun ruvettiin ottamaan sitä irti ja sitten kun saatiin se takaisin käyttökuntoon. On loppujen lopuksi yllättävän helppo, kun sen tekee kerran. Ekalla kerralla se oli just vähän silleen, että no joo, onpas mielenkiintoinen laite ja näin, mutta nyt varmaan pystyisi puolessa ajassa sen tekemään, että ei se loppujen lopuksi niin paha ole. Just vaan sen kun kerran sen tekee, niin joo. Tää on tosiaan tämmönen mielenkiintoinen kulmaus tässä. Eilen oli perhana vielä ihan lämpöiset kelit. Meinaa 33 näytti koneen mittari. Ja pienessä tuulessa niin ei ollut paha tehdä remonttia ollenkaan, kun se tuuli just oli sen verran sopiva, ettei tuntunut liian kuumalta. Ja sitten myöskin niin nämä hyttyset niin ei ollut haitoiksi ollenkaan. Et siinä mielessä oli ihan jees. Ja tosiaan se tuli tehtyä siinä ja ajokoneessa oli vähän kourasylinterin kanssa ongelmia. Sieltä oli joo. No joo. Ehkä mä menen ton terän vaihtamaan. Tämähän on ihan hirveetä tehdä tylsän terän kanssa. Onneksi mulla on tämmönen taikanappula, niin terän saa vaihdettua niinkin helposti, kun lasketaan silleen nopeasti 1, 2 ja 3. Ja näin. Eikä se ollut nopea ketjuvaihto. He. Siinä näitte taas salaman nopeeta toimintaa.
Joo. Testata sitä ensin ennen kuin menee kaatamaan tämmösiä puita. Ei varmasti nyt sitten. No niin, sitähän minäkin perhana vielä. Näin. Poppelia siitä nurin. Tää on niinku haapaa. Mä en tiedä miksi nää kutsuu tätä poppeliksi täällä näin, mutta suomalaiset tai haapaa. Tää on ihan samanlaista tavaraa. Joo. Oli tosiaan tommoista tien vierustaa mä oon tässä hakkaillut koko aamu. Kello on nyt ihan kohta 10. Niin hirmuta tämmöstä risukkoa, koivikkoa suurimmaksi osaksi. Niin joukkokäsittelyllä tässä raivannut menemään ajokoneelle varastopaikkaa ja sitten risuja pois edestä. Joo, eipä tässä oikeastaan sen kummallisempaa oo mulla ihan hirveästi kerrottavaa, kun ollut vähän tässä näin sairaan oloisena, mutta semmoista se on välillä. Tosiaan niin ajokoneessa oli vähän kouraongelmaa tossa alkuviikosta. Siinä oli kourasylinteristä mennyt tiivisteet ja sieltä oli jotain muutakin hajonnut, kun se oli metallisilppua aika paljon ja näin. Ja se ei pysynyt kiinni. Se aukesi itsestään koko ajan ja sillain, niin kun otettiin se irti, niin siellä oli, ja auki, niin siellä oli metallisilppua, niin pistettiin siihen sitten uusi käytetty sylinteri ja sitten se toimi sen pari tuntia ja sitten oli aika hidasta tuo kouran avautuminen ja sulkeutuminen ja mietittiin, että mikähän siinä on, että varmaan sitä metallisilppua nyt on mennyt tonne johonkin venttiilipöytään ja siinä mittaan meillä oli mekaanikko käymässä toista Foxia katsomassa, kun se herjäs vähän moottorikoodia siinä. Se mihin laitettiin se uusi moottori tuossa kevään aikana ja se avasi sitten rappuset ylös. Se avasi sitten semmoista säätöruuvia siitä venttiilipöydästä, että se käytännössä avasi sen linjan kokonaan ja sitten se päästi läpi mitä ikinä siellä olikaan ja sitten se sääti sen uudelleen, niin johet rupesi toimimaan paljon paremmin, että siellä oli jotain metallisilppua sit jäänyt kiinni sinne ja päästettiin se läpi, niin jo rupesi toimimaan sit taas ihan normaalisti. Et se on nyt siellä siellä hydrauli paluusuodattimessa se mikä ikinä siellä olikaan metallisilppu ja se sitten näkee kun vaihtaa ne suodattimet. Joo, tosiaan oli vähän moottorikoodia ollut muutamankin kerran tässä kun se Foxi mihin laitettiin se kone, niin vähän onnetonta toimintaa, kun on joutunut mekaanikon useamman kerran kuttumaan katsomaan, että hei, että mikä homma ja jotain ne on säätänyt ja sitten se on lähtenyt pois ja ekan kerran ne kävi sen takia, koska ne oli unohtanut ohjelmoida sen systeemin sille uudelle moottorille, niin se oli vähän niinku semmonen harmillinen keissi ja sitten ollut noita ylimääräisiä koodeja, niin ollut vähän turhauttavaa, mutta no nyt se taas toimii. Toivottavasti ei tule jatkoa sille ongelmalle. Joo, tässä saadaan hyvin tähän rengasta vasten tämmönen mukava siisti pino tehtyä näin. Vähän noita risuja voisi siitä viskata menemään. Ja sitten meillä on tässä tämmönen. Siinä on pari kylttiä, tuo alempi siinä näkyy, että tuolla on joku semmonen levähdyspaikka, tommonen warming shack ja sitten siinä on Carson eli
huomioon ja sit siinä on joku tommonen putkenpätkä, mikä mahtaa ollakaan. Niin otetaan se siitä päältä niin, että jää kyltit siihen ja toivotaan, ettei tulla mitään metallia. Muuten lentää ketju ja me ollaan vähän vaara-alueella. No ei, se meni ihan nätisti siitä noin. Hyvä. Vähän oksanen on kyllä, mutta näköjään se meni ihan hyvin läpi. Siitä tulee tukki. No johan on markkinat. No niin. Hyvä. Näin. Joo, en oo säätiedotusta kattonut, mutta toivon mukaan olisi tämmönenkin oli viikonloppunakin, että pääsi vähän nauttimaan tosta kelistä. Se kun viime viikonloppuna meni vähän semmoiseksi, että sateita tuli ja ei se varsinaisesti ihan hirmusateinen ollut, mutta ei ihan hirveästi tullut tehtyä mitään semmoista ylimääräistä. Käydä joku kävelylenkki tekemässä viikonloppuna, kun täällä noita reittejä menee sen verran. No niin, sinne vaan joo. Kone vielä kääntys tästä näin. Harmillinen tuo aurinko tuolla. Toivottavasti se ei kauheasti häikäise tätä siinä teidän kuvaruudulla. Nyt me otetaan toi meidän varjopuu pois tuolta. 2 harne. Ja ei se ollutkaan, siinä vaan 2 kasvonoa lähekkäin. No niin, ja siinä otetaan tästä, kato näin. Menisikö tää tälleen hienosti? 1 syötetään pois ja sitten kato toinen tulee tuolta noin perään. Joo, ennenkin pelannut videopelejä, niin hoitu tolleen komeesti. Vähän on lämmin kyllä tuo aurinko. Tää vähän tuuletinta kovemmalle ja vähän viileämmälle toinen. Aurinko kun se porottaa tuolta, niin se on aika lämmin tänne koppiin. Otaisiko me siitä vielä 1? Ja meneekö se ihan näköjään, joo. Hyvä. Joo, melkein laittaa noin aurinkolasit ja lippis kohta päähän, mutta kuvataan tätä videoa nyt ensin tässä näin vielä hetken aikaa. Jos me otetaan noin lehtipuut tosta noin vielä pois, niin sit me ollaan saatu tämmönen kulma tehtyä. Se menee kyllä kuituun. Noin. Saadaanko me siitä vielä 1? Ei siitä ihan tullut, se on vähän pieneksi meni. No siinä on just semmonen mitta, että sen vois varmaan työntää tonne kuituun. Noin. Mitäs me sitten tehtäis? Vähän tää tila on tässä semmonen, että no eiköhän mä saada ne siihen jotenkin taiteeltua. Tästä tulee pikkutukki, niin pitäisikö me vähän sinne pitemmälle sitten noin. Pysyvät vähän erillään. Sitten kuitu tähän. No. Se oli liian pieni. Siinä on kun näköjään pari kuusta vielä ja sitten me saadaan nuo lehtipuut tuosta seuraavaksi. Vähän noita pieniä. Vähän pitää silmällä, ettei tuolta tuu mönkijöitä, mutta eipä tähän aikaan päivästä yleensä keskellä no nyt on perjantai jo, että
No 10 aamulla ei varmaan ihan hirveästi ole liikennettä tossa. Jos oltais iltavuorossa, niin sitä näkyisi varmaan paljon enemmän sitä liikennettä. No nyt sitten tässä olisi näitä. Mitäs me saatais nää niin... Otetaan tästä tää ensimmäinen eikä. Siinä on mitään muuta kuin pistää vaan puun nurin ja alkaa tekemään. Kattoo vähän tonne. Joo, tää on aika tämmönen tasainen puu. Eikä tuulekaan oikein. Se lähtee sinne minne koura sen käskyttää. Tää on ihan mukavan kokoinen. Tämmösiä olisi kiva hakata jatkuvasti, kun ei oo kauheita oksia. Oli 15 ei ollut ihan 14 metriä ja 645 litraa. Sitten otamme siitä hänet seuraavaksi. Siinä on vähän kallallaan tonne ulospäin. Saataan vähän matkaa ja sit loput kun se lähtee siitä. Näin. Ei laita ihan tonne kannolle, niin tarvii jättää pitkää kantoa tohon seuraavaan. Voi mennä vähän siihen kuitujen päälle. Ajokone kuitenkin ne siitä aika hyvin saa eroteltua. Pitkän tavaran kuitenkin. Noniin. Ja sitten tää. Tää onkin pikkusen enemmän kallallaan. Tää nyt ei oo paha puu, mutta mä näytän, mä joskus tykkään. Mä oon joskus selittänytkin mitä mä oon tehnyt, että joukkokäsittely pois päältä, niin kaatuu tilttikin. Niin sahaan vähän ja sitten mulla on toinen nappula, pitää niinku laippaa pihalla. Niin mä sahaan vähän ja sit pidän laippaa pihalla. Näette varmaan se jää tonne vähän matkaa ja sit vähän taas. Ja sit mä näen missä se laippa on, kuinka pitkälle se on mennyt ja sit mä sahaan sen. No ei ois pitänyt ihan poikkeasti sahata, nyt se pitää laittaa kanto maahan, jotta me saadaan vedettyä sitä. Mä en jättänyt pitopuuta yhtään. Noin se puu tulee sieltä näppärästi. Tilttiä ylös ja avataan kouraa samalla kun mennään tosta yli tosta mutkasta. Ja risut pois tieltä noin. Tää oli tämmönen mene sinne. Hei, nyt sitten. Mittapyörän väliin oli mennyt tommonen. Tää oli tämmönen kulman avausvideo. Taas me tuolta vielä niin jos me saadaan nää pienemmät pois ensin. Näin. Ei taideta. Mennään vähän eteenpäin ja jatketaan sitten pinojen tekemistä. Ja joku sieltä oksa halus tulla ovelle. Ei päästetä sisälle. Näin. No hyvä kun ei oo niin montaa puulajia, niin mutta helppo nää pinonpaikat löytää. Se oli kyllä ihan selkeästi kun näki kannasta, että se on laho, niin sehän on ihan, tai mitään pikkutukkia voit tehdä. Syötään hitaasti, niin saadaan sinne suurin piirtein noin. Ei mene hukkaa. No hyvin pinonpaikat, kun ei oo hirveän montaa puulajia. Oho. No jo pomppas rajoittimella. On pieni puhelinkin. No, jätetään tää video tähän ja jatketaan seuraavalla. Ei muuta kuin se on moro.